sydämellisesti tervetuloa jälleen videohartauden pariin. Haluaisin tähän kertaa meille jakaa kenties Jeesuksen tunnetuimman ihmeteon ja mitä se meille opettaa. Luen meille Johanneksen evankeliumin luvusta 6. Tämän jälkeen Jeesus lähti Galilean järven, eli Tiberiaan järven toiselle puolen. Häntä seurasi suuri väkijoukko, sillä ihmiset olivat nähneet tunnusteot, joita hän teki parantamalla sairaita. Jeesus nousi vuoren rinteelle ja asettui opetuslapsineen sinne istumaan. Juutalaisten pääsiäisjuhla oli lähellä. Jeesus kohotti katseensa ja näki, että suuri ihmisjoukko oli tulossa. Hän kysyi Filippukselta, mistä voisimme ostaa leipää, että he saisivat syödäkseen. Tämän hän sanoi koetellakseen Filippusta, sillä hän tiesi kyllä, mitä tekisi. Filippus vastasi, 200 denaarin leivistä ei riittäisi heille edes pientä palaa kullekin. Silloin eräs opetuslapsi, Simon Pietarin veli Andreas, sanoi Jeesukselle, täällä on poika, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, mutta miten ne riittäisivät noin suurelle joukolle? Jeesus sanoi, käskekää kaikkien asettua istumaan. Rinteellä kasvoi rehevä nurmi ja ihmiset istuutuivat maahan. Paikalla oli noin 5000 miestä. Jeesus otti leivät, kiitti Jumalaa ja jakoi leivät syömään asettuneille. Samoin hän jakoi kalat ja kaikki saivat niin paljon kuin halusivat. Kun kaikki olivat kylläisiä, Jeesus sanoi opetuslapsilleen, kerätkää tähteeksi jääneet palaset, ettei mitään menisi hukkaan. He tekivät niin ja 5 ohraleivästä kertyi vielä 12 täyttä korillista palasia, jotka olivat jääneet syömättä. Kun ihmiset näkivät, minkä tunnusteon Jeesus teki, he sanoivat, tämä on todella se profeetta, jonka oli määrä tulla maailmaan. Mutta Jeesus tiesi, että ihmiset aikoivat väkisin tehdä hänestä kuninkaan, ja siksi hän vetäytyi taas vuorelle. Hän meni sinne yksin. Kuinka monta kertaa olet toivonut, että sinulla olisi elämässäsi homma hallussa? Ikään kuin sinulla olisi kaikki langat käsissäsi. Saisit itse päättää, saisit itse määrätä, miten asiat menevät ja hoituvat. Vaan kerta toisensa jälkeen elämässä joutuu huomaamaan tilanteita, jolloin kaikki ei menekään niin kuin olet suunnitellut. Kun sinulla ei ole valtaa eikä kontrollia oman elämän tai ympäröivän maailman asioihin. Olet saattanut huomata myös, kuinka on välillä vaikea jättäytyä toisten ihmisten varaan. Joskus voi olla vaikea luottaa, saattaapa myös kuulostaa aika vaikealta se, että elämän jättäisi täysin Jumalan, saatika Jeesuksen käsiin. Tällöin saatat myös samaistua tähän Filippukseen, jonka edellä kuulemassamme evankeliumitekstissä kohtasimme. Hänen tavoin mekin kovin helposti alamme järkeillä, alamme etsiä ratkaisua haasteisiin, suuriinkin, oman päättelymme ja oman voimamme turvin. Erässä hengellisessä laulussa tapaamme laulajan, joka on elämässään monenlaisten vertauskuvallisten myrskyjen ja haasteiden keskellä.
Näiden myrskyjen keskellä hän pukee luottamuksensa Jumalaan sanoiksi seuraavalla tavalla. Hän sanoo, olet Herra yllä tulvien, tiedän nyt sen, oon hiljaa vaan. On tieto siitä, että Jumala hallitsee kaikkea ja on kaiken yläpuolella. Ja se tieto riittää tälle laulun henkilölle kaikkien ongelmien keskellä. Saisiko tuollainen olla myös rauhoittava tieto ja tosiasia meillekin? Jumala rohkaisee meitä itse seuraavin sanoin. Lakatkaa te huolehtimasta. Tietäkää, että minä olen Jumala, kaikkia kansoja mahtavampi, korkein koko maailmassa. Kuten elämä on saattanut osoittaa, luottamus on vain välillä erittäin vaikea muodostaa. Olemme elämässä joutuneet valitettavasti pettymään. Tullut hetkiä ja aikoja, jolloin se luottamus omaan itseen, toisiin ihmisiin tai virallisiinkin tahoihin on murtunut. Se on särjetty. Kaiken luottamuspulan keskellä meille särkyneille ja epäileville Jumala haluaa ojentaa kätensä. Hän haluaa auttaa meitä, virvoittaa ja korjata sen, mikä on särkynyt ja mennyt rikki. Elämän monien myrskyjen ja hankalienkin asioiden keskellä meitä muistutetaan luottamuksesta Jumalaan. Kaikille omilleen hän nimittäin muistuttaa, hiljainen luottamus on teidän voimanne. Jumala kutsuu turvaamaan ja luottamaan. Voimansa ja mahtinsa hän myös osoittaa meille näiden ihmetekojensa kautta. Voisiko meistä olla tähän kaikkivaltiaaseen Jumalaan turvaamaan? Voisimmeko antaa hänelle edes yhden mahdollisuuden? Tämä mahtava Jumala näyttääkin voimansa tässä meidän edellä kuulemassamme evankeliumitekstissä, niin sanotussa ruokkimisihmeessä. Se kuulostaa todella kummalliselta, miten 5 leipää ja 2 kalaa riittääkin ruokkimaan niin suuren määrän ihmisiä. Mutta tässä myös meille tuodaan julki se, että vaatimattomastakin voi tulla jotain suurta ja merkittävää, kun se annetaan Jumalan käyttöön ja siunataan häntä kiittäen. Tärkeintä ei olekaan se ulkoinen voima tai mahti, vaan kaikkein ratkaisevinta ja tärkeintä on sydämen asenne. Ennen kaikkea sydämen asenne Jumalaa kohtaan. Tämä Jeesuksen tekemä ruokkimisihme sai ihmiset myös etsimään häntä. Mutta kuitenkin Jeesus hieman nyt kyseenalaistaa näiden häntä etsivien sydämen asenteen ja ajatuksen. Nimittäin Jeesus sanoo vähän ajan päästä heille seuraavasti. Ette te minua sen tähden etsi, että olette nähneet tunnustekoja, vaan siksi, että saitte leipää ja söitte itsenne kylläiseksi. Me ihmiset kovin helposti
ollaan luonnostamme sellaisia, että esitetään kysymystä, mitä minä tästä hyödyn? Ollaan kovin helposti sellaisia oman edun tavoittelijoita. Kuitenkin Jeesus antaa meille aika selkeän ja pienimuotoisen näpäytyksen. Nimittäin tämmöinen oman edun etsiminen ja tavoittelu ei kuulu hänen seuraajilleen, vaan Jeesus on omilleen antamassa ja tarjoamassa aivan erilaista tietä, jopa päinvastaista kuin mitä ihmisluontoon kuuluu. Nimittäin Jeesuksen seuraajia kuvastaa se, että he rakastavat lähimmäistä, etsivät Jumalaa sekä työskentelevät Jumalan valtakunnan tulemisen eteen. Suunta on selkeä taivasta kohti. Sinne Jeesus haluaa meidät johdattaa. Jumala on hänet meille veljeksi ja vapahtajaksi antanut. Ja meillä ihmisillä onkin tässä Jeesuksen viitoittamassa tiessä kilpailtavaa ja opittavaa. Mutta voitaisiinko me tämän kaikkivaltiaan Jumalan hyvään oppiin hakeutua ja jäädä? Turvata koko elämällämme häneen. Tämä hyvä Jumala, joka poikansa Jeesuksen on tähän maailmaan lähettänyt meidät pelastamaan. Tämän Jeesuksen puoleen me saadaan yhdessä rukouksissa kääntyä ja rukoilla yhdessä näin sanoin. Jeesus, sinä näit edessäsi nälkäisen kansan joukon, jolla ei ollut mitään syötävää. Mutta sinä siunasit pienen pojan 5 ohraleipää ja 2 kalaa. Ja ruokaa riitti tuhansille ihmisille. Jeesus, tänäkin päivänä me tarvitsemme sinun leipääsi. Leipä, jota syömme, täyttää vatsamme, mutta silti jäämme nälkäisiksi ilman sinua. Sinä olet sanonut olevasi elämän leipä. Kiitos, että itse ruokit meitä Raamatun sanassa ja ehtoollispöydässä. Jää meitä siunaamaan. Näin rukoilemme sinun nimessäsi. Aamen. Hyvä kuulija ja katselija, jää hyvän Jeesuksen täyshoitoon ja ota vielä vastaan Herran siunaus. Herra, siunatkoon sinua ja varjalkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi. Ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.